No niin, ja tervetuloa sitten pikkuisen sateiselle Kauhajoen ja Topintorin pihamaalle. Mutta tänne vain tupsahdettiin kumminkin, kun saatiin eilen vaunu korjauksesta ja se on nyt entistä ehompi. Ettei muuta kuin taas niin sanotusti kovaa ajoa. Siinä meni muuten koko tuo aksila uusiksi, eli se on nyt sitten uusittu niiltä osin. Eli meillä on ruokaa, on tuota kanakasheville ja sitten possua punaisella karrilla, että pitäisi olla hyvät ruoat. Odotellaan vain kovaa paljon nälkääsi. Ja hyvää keskiviikon alkua tai jatkoa joka puolelle.